tähän päivään jo taas silleen ihan ok aikaisin, vaikka ei ollut kello soimassa eikä mitään. Ollaan ihan justiin, kauastasta? 8 kilsaa, niin ollaan Kvalvika Beachillä ja sitten siitä tarvitaan taas pikkuinen tommonen pakkausoperaatio ja kantaa ihan järjetön määrä tavaraa, mutta sinne Kvalvikaan ei pääse ilman patikointia, että se on sellainen puolen tunnin sellainen no, patikointi. Sinne ei vaan niinku kävellä, mutta siinä on 2 parkkipaikkaa. Toivottavasti saadaan auto siihen suht lähelle, koska meillä on ihan järjetön määrä tuolla tavaraa, koska pelkästään yksi on kameralaukku. Tuolla kiivetään tänään sinne Ryyttenille, joka on se reilu 500 metriä, niin siellä on aivan älyttömän hienoja kuvauspaikkoja. Niin. Totta kai pitää raahata se kamerareppu ja kaikki pelit ja pensselit mukaan, niin siinä on sellainen pikku homma. Mutta luottavaisin mielin, mä oon ihan varma, että me saadaan kaikki kyytiin. Käytiin vielä kaupassa hakemaan vähän lisää tota kaiken maailman syömikkejä, niin jätetään niitä vaikka sitten pois, jos ei muuten maailma. Kohta ollaan perillään. Kattokaa nyt kuinka paljon sillä on raasulla kantamuksia, kun mulla loppuvoimat niinku eka 100 metrin. Siellä se vetää menemään. Mitä sä oot siellä ja mä oon täällä? Teltan pystytyshommia. Tohon tulee ovi ja toi on aamulla näkymä, kun avaa teltan ove. Siis aivan mieletöntä. Täällä on ihan muutamia muita telttaa löytä. Sitten on me. Tuossa toi ei oo niinku hidas homma koota toi teltta, kun siinä on 2 keppiä. Ei kun 4. Me ollaan nyt leiriydytty tänne. Ja nyt me lähdetään kiipeen. Se on sellainen reilu 500 metriä nousu. On otettu kuva tuolla Ryyttenin kuuluisimmalla kivenmurikalla. Vika oksetti pelkkä ajatuskin, mutta se suostui ottaa sen kuvan luen. Kiitos. Mua ei pelottanut, selvisin hengissä ja nyt voidaan lähteä alaspäin. Käytiin Ryyttenillä tuossa vieressä. Oli jo itse asiassa paljon helpompi kuin Floija eilen, vaikka olikin korkeampi, niin kuin, jos miettii niin kuin kiipeämistä. Vaikka ihan rapakunto onkin ja menisin kuolla välillä, mutta niin menisin eilenkin kuolla, mutta tänään paljon vähemmän. Ei paha. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Me ollaan startattu aamu täällä, tänä 6.30 herättiin tuolta rannalta. Ei hyvin levänneinä. Hirveä tuuli koko yön tuntuu, että teltta lähtee lentoon. Sitten Mikalla tyhjeni patjako niinku tyhjäksi. Ei saanut nukuttua, kun selkä on sattu. Ei paljon naamaa naurattanut toi niinku tän aamun patikointi sitten niinku tänne autolle takaisin. Että mä menisin ruveta itken kivellä ensimmäisen 10 metrin jälkeen, niin Mika otti taas mun toisen repun. Turhallisesti kantoi sen. Herrasmies. Sitten me ajellaan, ollaan sitten jotenkin autossa, ajellaan kohti Moskeneesia ja siitä lähtee lautta sitten muu Iranaan. Kiitos.